Ella Kanninen on ottanut vastaan nenäpäivän kiipeilyhaasteen. Kuukauden kuluttua hänen pitäisi pystyä kiipeämään tämä 30 metriä korkea Pohjoismaiden korkein seinä. Ratsastusharrastuksen ansiosta nainen on hyvässä kunnossa, mutta kiipeilyä hän ei ole harrastanut koskaan. Mä en ole koskaan kiipeillyt, mutta olen jotenkin aina ihaillut niitä kiipeilijöitä ja pitänyt tätä lajia tosi hienona. En tiedä kyllä ollenkaan, mitä se multa vaatii, mutta sillä ei ole mitään merkitystä, koska nyt kyseessä on tärkeä asia ja mä haluan auttaa. Kuntovalmentaja Jarno Härkönen tekee Ellalle aluksi kuntotestin. Pikkasen katsotaan myös sitä aerobista kuntoa, mutta sitten erilaisia lihaskuntotestejä tullaan tekemään ja sitten vähän tuohon kiipeilyyn liittyen spesifimpiä testejä. Mä luulen, että mä peruskunnollani pärjään, mutta sitä lihaskuntoa mulla on kyllä tosi vähän. Kiipeily kyllä on tosi monipuolinen, eli koko vartaloa tarvitaan, mutta erityisesti tärkeänä tulee olemaan kyynärvarret ja se puristusvoima, mutta myös alarajojen voima, että se on tosi paljon sieltä, ja alarajojen liikkuvuus, koska kun kiipeillä lähellä seinää, niin lantiolonkan liikkuvuus on tosi isossa roolissa myös. Mennään 3 minuutissa. Pysyy. Nyt ei saa luovuttaa. Ei pysy enää. Pysyy. Kuntotestin tulosten perusteella Jarno Härkönen laatii Ellalle kiipeilyä tukevan kunto-ohjelman. Tuloksia ei kuitenkaan ole varaa jäädä odottelemaan sohvalle, Ellan on aloitettava treenaaminen heti. Kiipeilyvalmentaja Nora Ryytty johdattaa Ellan lajin saloihin. Onko aloittelijan mahdollista kiivetä tämä Pohjoismaiden korkein seinä ainoastaan 1 kuukauden harjoittelulla? Paljon työtä se vaatii, sekä siihen ihan henkiseen valmistautumiseen, jännityksen voittamiseen, mutta myös sitten sitä ihan voimaa ja tekniikkaa kyllä tarvitaan. Kun mä näin tuon ison seinän, 30 metriä korkean seinän, niin mä ajattelin, että ei ole totta. Että se on pahempi, mitä mä olin kuvitellut. Onneksi ensin aloitetaan matalammalta vain 10 metrin seinältä. Rohkeana naisena Ella tarttuu reippaasti toimeen ja kiipeily sujuukin hyvin, ainakin aluksi. Mua alkaa pelottaa ihan kauheasti. Hei, voiko me tulla nolla alas täältä? Ella Kanninen on ottanut vastaan nenäpäivän kiipeilyhaasteen. Kuukauden kuluttua hänen pitäisi pystyä kiipeämään tämä 30 metriä korkea Pohjoismaiden korkein seinä. Kiipeilyä hän kokeili juuri ensimmäistä kertaa. Mua alkaa pelottaa ihan kauheasti. Hei, voiko me tulla nolla alas täältä? Voit tulla alas. No, mä irrotan nyt kädet vaan. Irrota kädet ja irrota jalat kanssa. Ella kerta kaikkiaan hyytyi kesken kiipeämisen. Millaisia lääkkeitä ammattilaisella on tähän tilanteeseen? Se, että saadaan toistoja, niin sitä kautta sitten myös se sitten jännittäminen jää ja saadaan sinne yläkroppaan lisää voimaa ja kehon hallintaa. Mä en ole koskaan kärsinyt mistään korkean paikan kammosta. Mutta tää on huimaa, miten täältä alhaalta käsin ei ymmärrä sitä korkeutta. Ja tämähän ei ole vielä todellakaan se 30 metrin seinä. Mä mietin sitä, että miten mun kunto kestää, miten mun kestävyys kestää. Samaa miettii myös kuntovalmentaja Jarno Härkönen, joka on valmis kertomaan Ellalle kuntotestin tulokset. Kestääkö Ellan kunto? Sullahan on toi aerobinen kunto tosi hyvällä tasolla. Mutta sitten tätä haastetta ajatellen, niin sä et olekaan ihan niin hyvässä kunnossa. Pieni. Jarno Härkösen mukaan haasteen suorittamiseksi aikaa tarvittaisiin vähintään puoli vuotta 1 kuukauden sijaan. Ella saa tiukat ohjeet ylävartalon lihasten vahvistamiseksi. Jos nyt ei ole kuukauden kuluttua huipputuloksia, niin ei se mua haittaa. Jotain kehitystä varmasti tapahtuu. Ja pääasia, että mä pysyn siellä seinällä, enkä ainakaan tipahda ja mätkähdä sieltä maahan. Kiireisen perheenäidin ja televisiotyöläisen on nyt siis mahdutettava aikatauluunsa lähes päivittäistä tavoitteellista kuntoilua. Ainoastaan ankaralla harjoittelulla on mahdollista kiivetä Pohjoismaiden korkein seinä, jos kaikki menee hyvin. Hyvä! Jaksaa! Ellaa voi kannustaa urakassa. Vain kuukauden harjoittelulla Ella Kannisen pitäisi kiivetä tämä 30 metriä korkea Pohjoismaiden korkein seinä. Intensiivistä treeniä on jatkunut pari viikkoa ja harjoituksissa on ollut hyviä hetkiä ja huonoja. Apua! Ärsyttävää! Okei, mä tuun alas näin. Noi helekutti. Tää on niin raivostuttavaa. Piste, mä luovutan.
Miksi mä heilun täältä ärsyttää? Mua raivostuttaa. Miten mä voin olla noin tumpelo, että mä en. Tosta puuttuu otte. Tosta keskeltä tuota punaista seinää. Sitten puuttuu sun jalanote ja nyt se on se kitkan käyttöä myös, voit käyttää se lapun. Ellan oppimisprosessi on tällä hetkellä semmoisessa murrosvaiheessa. Tää oli nyt semmoinen ensimmäinen oikein epäonnistuminen. Ja joku kilpailuvietti tai joku muu semmoinen näyttämisen halumus nostaa päätään. Sitten kun mut pistetään kovaa vasten, niin mä tajuan, että mä oon aivan amatööri. Ja mulla on vielä se haaste, seinä kokonaan korkkaamatta. Ehkä mun kunto on pikkasen noussut. Mutta varmaan harjoituksia olisi voinut olla vielä enemmän, mutta sitten taas tulee elämän realiteetit eteen, että ei vaan yksinkertaisesti ehdi, koska on kuitenkin lapset ja perhe ja muut asiat hoidettavana. Ollaan jouduttu mun miehen kanssa sumplimaan aikatauluja ja hänellä on ollut iso rooli siinä, että ylipäätään mä oon päässyt aina aamuisin lähtemään jonnekin harjoituksiin. Harjoittelun lomassa Ellalla on ollut aikaa pohtia osallistumistaan nenäpäivätempaukseen. Lapsen aseman parantaminen jollain tavalla pienillä teoilla on tullut ihan selkeästi tärkeämmäksi sen jälkeen, kun mä oon saanut omat lapset. Ja mun on paljon helpompi kuvitella maailman lasten hätä, kun omilla lapsillani ei varsinaisesti ole mitään hätää. Että pienikin apu voi olla kehitysmaan lapselle ihan järkyttävän suuri. Kun H-hetkeen on aikaa enää viikko, Nora Ryytty tutustuttaa Ellan boulderointiin. Mitä Ella hyötyy kiipeilystä ilman köysiä? Haasteseinässä Ella on kiinni köydessä, mutta edelleen se tippuminen on se jännittävä osio ja tässä vähän harjoitetaan päätä myös sitten niihin jännittäviin kohtiin. Hyvä Ella, ihan rauhassa. Okay. Enää viikko haasteseinän kiipeämiseen ja paljon on tullut onnistumisia. Paljon on tullut myös pettymyksiä ja nyt se, että Ella saa sitten vaan palaset paikoilleen ja voittaa itsensä siellä korkealla ja niissä vaikeissa hetkissä, kun tekisi mieli keskeyttää. Voi tsemppiä nyt vaan siihen suoritukseen, nainen. Ella Kanninen on harjoitellut kuukauden kiivetäkseen tämän 30 metriä korkean seinän tänään. Projektin alussa tehty kuntotesti tehtiin juuri uudelleen. Keskimäärin 30% saatiin tuloksissa parannusta tässä näinkin lyhyessä ajassa. Ella saa käyttää ainoastaan vaaleanpunaisia otteita. Reitti ei ole kaikkein vaativin, mutta korkeuksissa tarvitaan voimaa ja kanttia. Kiipeilyvalmentaja Nora Ryytty on oppinut tuntemaan Ellan ja tietää, että yli 15 metrissä kiipeäminen on Ellalle kaikkein haastavin. Se, että siinä vaiheessa kun mennään korkeimmille kohdille, missä on käyty, tulee väsymys, rupeaa kädet pumppaamaan. Sitten jos tuntuu sille, niin se on se hetki, milloin sitten päätetään, että jatketaanko vai ei jatketa. Seinän korkeus tekee vaikutuksen myös kannustusjoukkoihin. Siis on ihan sairaan korkea oikeasti. Eihän sitä edes näy tuolta ylhäältä sitten, kun se on sinne saakka kiivennyt. Se kauhu tulee ihan varmasti. Se tulee siinä yhdessä kulmassa, jonka mä oon täältä maasta käsin nähnyt. Ja sit siinä mun pitää vaan muistaa, että mitä tässä ollaan tekemässä ja kuinka tärkeä tää haaste on. Ja että mun on päästävä se seinä sinne loppuun asti, vaikka mua pelottais kuinka paljon. Noniin, sit lähtee. Sitten mennään. Nyt peukkuja! Nyt pistetään kaikki peliin. Ella ohittaa vaivattomasti seinän puolenvälin ja lähestyy pelkäämäänsä kohtaa, joka on noin 20 metrin korkeudessa. Tää on vaikea paikka! Maaliin on enää muutama metri, mutta putoaminen on kuitenkin lähellä.
tuo käsien tärinen. Joo.